Oi, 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 oi! Tervetuloa, tervetuloa! Tervetuloa Digimon World Redditsitaisin pariin! Me olemme saaneet näköjään välittömästi sähköpostia. Saimme välittömästi sähköpostia. Se täytyy siis tarkistaa. Mustakissa! Kiitos avusta! Minä onnistuin tuomaan vähän näitä juttuputtuja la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 . Minä olen laittanut uusia tavaroita välittömästi. Yksi tiedetään hepatiittisenä kukkajousipyssynä. Minä aloitin sinä kokoilet sitä. Miau! Tule siis ravintolaan. Joo, hyvä sanoi sinulle. Joo, niin joo. Mä unohdin antaa sinulle jotain takas. Miau! Ole hyvä. Katsotaanpas. Lollipop. Me saimme sanaksi... Katsotaas. Laitas nää järjestykseen. Hetkinen. Missä minun lollipoppi on? Kuinka... Oh, apua. Kuinka julkeat minun... Mihin minun lollipoppini meni? Tarvitsä minun lollipoppini? Missä minun lollipoppini? Tuossa. Eihän nyt tuossa voi olla tekkaria kiinni. Voi hyvänen aika. Se kuuluu suuhun, ei sitä laiteta tuolla lailla. Okei, et saa tikkaria. Et saa sitä. En minä olisi halunnutkaan. Aivan. Terve! Mitäs mies? Jahas, hyvää päivää. Kuten ehkä tiedätte, minä olen Bansoleomon. Te voititte minut silloin aikoja sitten. Muistatko sinä? Muista. Ole hiljaa. Onko muukaan, eikö oo? En mä ottanut mitään, mä tehnyt mitään, anteeksi. Teinkö mä jotain, en mä tiedä. Kävästän täällä sellainen pikareissu, heissu. Terve! Jahas, näyttää siltä, että teidän kohtalonne kohtasi minun kohtaloni jälleen kerran. Siitä syystä me olemme tässä saman katon alla. Mutta miksi minulla on hattu ja sinulla ei? Sitä tiedän mä en. Mutta sen minä voin myöntää, että sinä olet todella pieni ja turha poika. Jokaisella meistä on oma turhuutensa. Sitä ei voi välttää, sitä ei voi kiertää. Mutta sen voi aina päihittää. Ehkä sinulla on vielä joskus oma tarkoituksesi. Jokaisella meistä on oma tarkoituksensa. Sakeli viekköön, eihän minä osaa melkein edes puhua. Se oli minun kohtaloni, että minä menetin minun puhekykyni. Jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Tässä tapauksessa minun kohtaloni oli olla ihan saakelin hölmö. Mutta onneksi en ole niin hölmö kuin sinä. Onnea matkaan siis näillä sanoin. Kiitoksia ja hyvästä. No niin. Tiedätkö mitä? Ai minä vai? Niin. Tiedätkö minkä on tullut aika? Älä vai sano. Kyllä, nyt on tullut aika. No niin, vihdoin. Saakeli viekkön aasina kisti. Vitium, täältä tullaan. Ei. Mitä? Me menemme nyt haastamme sen Lilin. Mitä? No niin, mennäpäs nyt sitten tästä tänne. Jokaisella meistä on oma tie, niin meidän tie on tässä. Ja. Rumpula! Se on joku ihmeellinen digimo sillä Lilillä. No niin, nyt lähtee. Enkeleitä ja demoneita. Tällä kertaa sinä saat turpaa, saat nähdä kunnian, eikö siis joo? Onko tämä ok? No en minä voi vielä tietää, onko se ok. Sitten kun mä saan turpaa, niin mä voin sanoa, että se ei ollut yhtään ok. Mutta jos mä voitan, niin se on ok. Okei, ok. Se on hyvä homma, moro. Oh shit, 1-2. Siinähän te olette. No miten se olis, katsos kuule, katsopa tätä kuule. Vihdoin minulla on mahtava Digimon, joka juuri sopivasti sopii minulle.
sekin nimi on Lili. Me olemme molemmat lilejä. Joo, ja minä voisin taistella teitä vastaan Serafimonin kanssa. Minä olen hieman häpeissäni, mutta sillä on... sillä on se omassa nimessään. Siksi se on minun partnerini. No niin! Hei! Mitä te jätkät teette? Sinä olet melko heikko enkeliksi. Minä annan sinulle kuule lähdön helvettiin. Minä en häviä! Enkeleiden nimeen! Minä lähetän sinut takaisin helvettiin! Voitteko te lopettaa jätkät? He eivät kuuntele minun käskyäni. Oi teidän pyhää, eikö siis oi teidän pienoisuuttanne ei auta. Heillä ei ole tarpeeksi kurinpitoa. Lopettakaa! Voi saakeli, mitä minä voisin tehdä? Hyvä on. Voitko sinä lopettaa heidän taistelunsa? Tai sanotaanko pikemminkin, että minä annan sinulle luvan lopettaa. Pysäytä heidät jo. Äkkiä, pysäytä heidät! Minä odottelen. Joo, minä kattelen ja katson jo. Voi saakelin viekö? Tämäkin meni ihan eri suuntaan kuin mä luulin. Okei. Okei, joo. No niin, vauhtia siitä saakeli. Hyvä on! Eli tämä on sittenkin triple threatia ilmeisesti. Vai onko? Vai hetkinen? Ikkua? Eikö hetkinen? Onko tämä nyt? Eikö... Mitä? Eikö okei, ne käy... Ei kyllä ne käy mua vastaan molemmat, okei. No saakeli, mä luulen tätä oikeesti ne olisi toisiakin vastaan ollut, mutta ei sitten. Ei sitten. Minä niin kovasti toivoin ja uskoin tähän, mutta ei sitten. Mutta ainakaan niille ei kukaan heittele tavaroita, koska ne ei periaatteessa saakaan sittenkään noiden digimoneja. Onks tää näin helppo tää taistelu? Onks tää näin helppo? Vaihdetaan kohde. Nyt ammu se säde! No kyllä minä ammu! Nonni, voi hyvänen aika, kun sinä et ampunut sitä! No ammuhan minä! Sinä et ampunut sitä, kun silloin kun piti. Äläkää te ette naura siellä yhtä. No niin, hyökätkääpä nyt! Lalalalalalala. Joo, kun ei nuo edes pysty osuu toisiinsa. Huijausta! Minä saan ihan väärän käsityksen tästä. Saakeli viekka! Sittenhän tässä ei tullut mitään yllätyksen. Älä, ei sillä ole lopetusliike! No mitä? Phantom Pain! Oi! Ei lähtenyt toinen pää enkkään. Häh? Onks tää nyt varmasti viimeinen... Onks tää nyt varmasti viimeinen vastus näistä kahdesta, koska tää on vähän liian helppo. Vähän niinku liian helppo tää touhu. Jotenkin liian helppo. Ehkä tämä on vähän niinku... Ehkä tämä ei olekaan viimeinen taistelu vielä. En tiedä. Oh shit. Seven Heavens! Sukula! Mutskutaido! Ammu sede! Nyt! Hyvä teissä! Yes, hyvin tehty! Kaksi kärpästä yhdellä iskulla! Yeah. Oi rimpula! Mä tiesin, että sinä voisit tehdä se! Nyt minä ymmärrän! Sinä olet kysyttäjä, jota minä odotin! Ei sanookaan, minä hyväksyn sinut minun vastustajaksi, siis joo, kilpailijaksi. Ja minä haluan, että sinulla on tämä. Se on evoluutiodata minun omalle ja Sebastianin digivaisselle. Yes! Sitten, oho, anteeksi, mä skippasin tämä, mitä mä sanoin? Voi hyvänen aika, minä tuota noin nöyrästi pyydän anteeksi sitä, että meillä ei ole jotain, en mä tiedä. Mutta se olisi hyvä, jos hän oppisi oman läksynsä tästä ja hänestä tulisi enemmän neitomainen. Silleen niinku käyttäytyisi hyvin, ymmärrätkö? Ei, aio. Lilithmon on ullokattu! Serafimon on ullokattu! Yeah! Mä saan vihdoin Lilithmonin! Äkkiä! Minä täytyy muuttaa sinusta Lilithmon välittömästi! Mitä ihmettä? No se oli vitsi. Ei sinusta voi muuttaa. No ihan sama. Joo! Se oli siinä semmonen. Mä luulen, että se olisi ollut vaikeampi. Onko tämä nyt sen merkki, että sinä oot ihan sakeli voimakas? Onko? Jaa, ehkä se sitä merkitsee. Mutta te olette jo 8 päivää vanha. Me syötettiin sulle se Chain Melon, mutta... Jos teoriani pitää paikkaansa, niin te kuolette hyvin pian. Se on erittäin ikävä asia. Joo, joskus isä... Ei isä! Joskus ikäviä asioita tapahtuu vasten tahtoa.
Ei sille voi mitään. Joo. Joo. Mitä me tehdään? Mutta edelleenkin täällä Kolosseumissa on taisteluita, joita me emme pääse. Joita me emme voi läpäistä. Okei. Hei! Täällä on lisää taisteluita. I'll fight all you want. Lily. Okei. Haistetaan vielä Lily tähän loppuun uudestaan. Lalalalalala. Okei, no nyt se on sitten varmasti vaikea. No niin, nyt luulisi olevan vaikea. Sitähän minäkin. Sieltähän sinä tulit! No niin, anna tulla! Okei, hän on ilmeisesti onnistunut käsyttämään Lilithmonin täydellisesti. Häivy siitä, saakeli! Tämä on minun maitani, etkä sinä tiennyt sitä! Etkä sinä tiedät, että tämä on minun maitani! Ei tämä ole sinun maita! Saakeli, ota tuosta! Apua, mikä tää on? Et onnistunut siinä! Katso tätä! Heavy laser! No voi hyvänen aika! Kuinka te julkeatte? Kuinka te julkeatte? En minä oo julkenut mitään tehdä. Mitä nyt tapahtuu? Ai ai ai, mä haluun lyödä tota. Ai ai ai, kun tuntuu hyvältä. Mamutte. Heavy laser! Okei, joo. Ai saakeli! Heavy laser! No mitä ihmettä? Älä nyt viiti, hei. Hei kaveri. Vahvistusta. No voi saakeli, nyt lyöt sitä. Lyö sitä! Ei! Tää menee taas tähän. Okei, nyt torjutan. Mennään tuonne. Aaaa, sulla on tommonen. No, ei, okei, okei, heitetään toi. Heavy laser! Aaaa! Älä tee vielä, et tee mitään, et vielä. Nyt voit tehdä, nyt äkkiä. Heavy laser! Yeah, nyt se osu. Oho, emme nyt kohdetta voida vaihtaa edelleenkään, emme hyökätä Lilinkin. Tai siis hyökätään, mutta ei ihmislili. Lälälälälä. Koreo! Koreo, koreo, hattara, hattara, koreo, koreo, hattara, hattara! Lyö sitä! Oh yeah! Sit mennään tonne. Aha! No nyt mennään tonne. Sit tehdään heavy laser. Oh shit. Haa! Phantom Hain! Mitä ihmettä? Oi oi! No nyt oli voimaa siinä iskussa. Liikaa voimaa. Suurta voimaa oli siinä. Hattara! Arrrr! Älä, Liis, saakeli, miksi et sä torju koskaan? Hyökkä! Tee se heavy laser! Heavy laser! Haaaaa! Skinny Adare! Skinny, no taasko se hidasti meitä? Älä nyt koko ajan hyökkää Lilithmon! Rauhoitu! Rauhoitu! Hyökkää jo! Tee se! Oh! Tämä meni pieleen tämä taistelu! Tämä meni aivan pieleen! Hiljaa siellä! Ei luovuteta, hakkaat sitä nyt koko ajan! Löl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 
What the fuck is this shit now? What the fuck is this? Okei. Okei, mulla on täydellinen suunnitelma, mitä me teemme. Nyt, äkkiä, nyt tapaa se. Ensin tapaat sen, sit se herättää henki. Äkkiä se ei viileisönä, vähän niinku äkkiä. Ei vieläkään kuollu. Nyt lyö sitä! Lyö sitä äkkiä! Sitä! Ei! Okei, me ei oltais voitu voittaa, koska jos mä olisin tehnyt lopetusliikkeen, niin se olisi herättänyt sen henkin. Ja sitten jos mä en oo, eikö siis, niin jos, niin, joo, en tehnyt sitä, niin se, joo, kyllä, näissä se on. Okei, se oli huonosti taktikoitu. Hahaha, tällä kertaa se oli minun voittoni, yritä uudestaan. Ehkä yritenkin. Ehkä minä yritenkin sitten seuraavassa jaksossa, sillä tämä jakso päättyy tähän. Kiitoksia kun katsoitte ja nähdään siellä seuraavassa, moro! Hyvästi saakeli viekö!